Se on. Tapio T. Terve, moro, huomenta. 25 vuotta vierähti Ralehkin ostamisesta muutama päivä sitten. Sen kunniaksi ajan tänään Kiitorata 100 eli Ratasen. Mä oon jälleen täällä Malmilla ja ulkoilutan Ralehkia Kiitotiellä. Olosuhteet etelä tuulta 5 metriä sekunnissa. Pohjoiseen päin mennessä myötäne ja etelään päin mennessä vastane. Vielä hieman pilvinen keli. Me pitäisi tuosta poutautua ja sateenkaaneen pitäisi tänään ihan tavaton vieras olla. 18 astetta lämmintä, semmonen mukava raikas Kiitoratasen ajelusää. Tervetuloa kyytiin! Loppukesä aurinko kurkki. Saattaa tulla muuten lämmintä. Ei mitään, merino päällä tarkenee. Mistä idea moiseen? Tyhmä pyöräily on joskus parasta pyöräilyä. Vaan tälle uudelle jo varhaisella keväällä maaliskuun 22. päivä tullut veettyä Helsinki-Hämeenlinna-Helsinki. Vanhaa kolmostietä. Tuo on niin ihana, tie 130. Eihän tämä paljon sille kalapene. Koitan pitää matkanopeuden tuossa vähän päälle 20. Se on ihan kohtuullinen tuo 5 metriä sekunnissa, sitä vasta jaksaa vielä painaa. Onneksi se myös vähän viilentää. Aika kostia ilma. Jos olisi aivan semmonen nollatulli, niin voisi vähän hiostavaksi käydä. Toisaalta se myös pukkaa mukavat myötäiset tuossa pohjoiseen päin mennessä. Kohdalla tämä rando-orava voisi syödä pussillisen pähkinöitä. Nyt on 28. Sehän täyttyy, kun pääsee tuonne eteläiseen päätyyn seuraavan kerran. Tälle päivälle en ole tehnyt mitään erikoisjuomasekoituksia. Ihan mehua ja vettä, pähkinää ja kuivattuja mangoja. Ja jonain päivänä 3 banaania Ralehkin vieressä. Oli niin kiire ajaa, että mä muistan ostaa banaaneja. Muistakahan laittaa pyöriin ne vanhat mopon rekisterikilvet, ne on nykyään muotia. Mieleenpainuneita lenkkejä tosta 4. vuosisadan ajalta. Nämä ei missään järjestyksessä tuo, mutta rupesin tuossa muistelemaan, että kerran polkasin mummun tykö tyhjentähän marjapensaita hänen avukseen. 20 kilsaa per sivu. Siinä tuli elokuiseen maanantai-iltaan muistaakseni semmonen 40 kilsaa tuupirengaslenkkiä. Tuupikkumitko tässä silloin oli vielä. Toinen sitten kerran kun lähdin 10 lenkkiä ajamaan, edestä pamahti tuupirengas. Onneksi oli hyvät lenkkarit jalassa ja tuolit sai sitten hölkätä kotiin, pitää Ralehkia stemmistä kiinni. 3. hauskuutus. Veli eli Honda Mankilla edessä. Mä vedin pakokaasupeesissä perässä. Terveellisiä höyryjä hengitellen. Kaikenlaista. Myötä tulee saa mukava polkasta klossit auki. Pistää raskaimmalle ja runtata vähän aikaa putkelta. Kummasti vetreettää kroppaa. Tuo laukku, se on hyvä, kun siinä on painopiste alhaalla. Se ei hempu putkelta runtatessa. Ja lokaa suojat. Eipä lennä hiekka vesipulloihin. Tour de Helsinki 2015. Silloin mä muistelin, että kaikki maistuu hiekalta. Tai kuravelliltä vähintään. Edellä ajavan rengas käytännössä sotki kaiken. Ja hampaissa narskui. Siinä oli asennetta siinä päivässä. Tulee 11 vuotta siitä kohta.
2 tuntia 47 ja 50 jotakin. Aivan verraton kyllä tommonen vanha kenttälaukku pyörän takalaukuksi. Niin kuin totesin, paino alhaalla. Se ei paljon ketkuu. Mun randotouhuihin aivan löytö. Onneksi mä ostin niitä 2. Ne loppu siitä liikkeestä melkein heti, mistä mä ne ostin. Poliisikoiru pääsee vähän jalottelemaan. Poliisihan se koirakin vaan on. 73 kilsaa. 3 tuntia ja 26. Jännästi vaihdellut tuo fiilis, miltä tämä etelätuuli tuntuu. Välissä kostealta, välillä kuivalta, sitten lämpimältä, sitten kylmältä niin kuin nyt. Taivas on kyllä semmonen ukkosen sinisten pilvien verhoama. Ihan hyvä saada tämä suoritus tuossa reilun tunnin päästä päätökseen hyvin fiiliksi, niin ei tarvitse tällä salamasyöttinä olla. Jos nyt tästä ukkonen kehkeytyy. Jossakin tuolla tuulen yläpuolella kyllä varmasti hirviä iso ampispesä, kun noita pörjäisiä on kypärään törmäillyt 3 tuossa peräkkäin. Noin 100 metriä sitten. Ai, taas! Lähes yhtä nopeaa mitä 4. vuosisadan ralehkiostosta on myös tämä jälkimmäinen puolikas päivää 100 kulunut. Ihan justiin 87 kilsaa. 90 kohdalla voisin taas pitää rando-oravatauon. 90 täynnä ajassa 4 tuntia 10 minuuttia ja 30 sekkaa. Ja lentokentän kello tulee kohta 1:15 iltapäivällä. Viimeisen evästavon päälle aletaan sitten hinkkaahan viimeistä 10 kilsaa. Tuonne päätyykö pääsen, niin pitäisi tulla 99 kilsaa täyteen. Ajattelin, jos vielä siihen kunniakierroskilometrejä ottaisi, niin tulisi semmonen 100 näitä kiitoteitä pitkin, eli kiitoratanen. Siihen vielä siirtymään kotiin, niin mitähän tuossa on joku 108 kilsaa. Sitten päivän lukemat. Kunniakierrokset on veivailtu. 100 kiitorata ja 8 kilsaa siirtymää. Lentokentän kello näyttää 14:55. Onnellista aikaa fillari satulassa. Tämä lenkki ja monet muut. Toivottavasti paljon hyviä lenkkejä tästäkin eteenpäin. Kakkinensa vuodelle 26 alkaen 8. maaliskuuta päälle 1500 kilometriä. Saapas nähdä mitä hauskaa vielä tälle vuodelle. Kyllä se pikkusen korpesi tuossa ensimmäisen 10 kilsaa aikana, että kääntyskö kotiin. Mä en jaksa tuota ääntä kuunnella. Sitä odotellessa. Hyvä ystäväni, kiitos videon katselusta. Toivotan pitkää ketjua ja maukkaita retkieväitä. Tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyhaisten jutuyrittäjän merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!